Hei, come on nyt konkarit, come on, tehkää nyt oikeesti jotain. Tää on säälittävää ja mättää. Voimalla ja väkivallalla vaan. Ja uusin on paskat setit. Älkää nyt aukkoa tuista. Hyvä kompis. Just noin. Noni ja Iivar, työnnä ulos Iivar. Ja ulkona. Oli kuva, kuva. Kaksi. Varokaa, sillä siellä on vähän huono setti, niin älä liikaa lyö. Vemppa! Käsi pois, hyvä! Kyynärpää pois, muistakaa! Kyynärpää pois! Thank you.
Tää on pystyssä. Tää on lopana.